Hei Voxiboraatilta, tämä on opetusohjelma, jossa näytän sinulle, kuinka osallistua keskusteluun jäsenenä. Joten kun pääset kojelautaan, näet täällä välilehdessä, että tälle aiheelle tapahtuu avoin Voxiboraatio. Napsauta tästä ja tämä on todella paikka, jossa kaikki tapahtuu. Olemme toimittaneet järjestelmään ohjeet, jotta sinun ei tarvitse katsoa tätä opetusohjelmaa joka kerta, mutta toistaiseksi aion vain poistaa kaiken, mikä on opettavaista, ja näyttää vain, miten se tehdään. Ensinnäkin jonkin verran suuntautumista, tämä on pääsali. Tässä tapahtuu kirjojen erottaminen. Näet tässä vasemmalla valikoiman 3 vaihtoehdosta, joko pysyt pääsalissa ja osallistut keskusteluihin tai voit kommunikoida suoraan fasilitaattorin kanssa. Oletetaan esimerkiksi, että haluat lähettää viestin hei, tässä olen ja fasilitaattori saa kyseisen sähköpostin, viestin ja kun hän tekee, hän voi vastata sinulle. Tässä fasilitaattori on vastannut, hän sanoo kyllä, kuulen sinut. On mahdollisuus keskustella Voxyn kanssa. Voxy on tekoälyagenttimme ja yksi monista asioista, joita tekoälyagenttimme tekee, on ymmärtää aihe, niellä fasilitaattorin toimittamat materiaalit, jotta se voi vastata kysymyksiin ja auttaa sinua ymmärtämään aihetta paremmin. Koska tämä on keskustelu tekoälyn etiikasta, kysytään Voxielta, sanotaan, muutama kysymys. Sano esimerkiksi, mitkä ovat tekoälyn suurimmat ongelmat. Joten, kuten näette, voit aloittaa tämän keskustelun Voxien kanssa ja auttaa sinua ymmärtämään paremmin, mistä tässä keskustelussa on kyse, jotta voit lisätä tietämystäsi ja saada tietoisemman mielipiteen aiheesta ja voit puhua Voxien kanssa. Milloin tahansa aiheesta, mutta kuten sanoin, pääsalissa, jossa asiat tapahtuvat, on selkeät ohjeet joka kerta, joten sinun on noudatettava, kuten näet täältä, kirjojen erottelu alkaa ja ensimmäinen vaihe missä tahansa kirjojen erottelussa on se, mitä kutsumme foorumiksi. Tämä on avoin foorumi avoimille keskusteluille muiden kanssa, muiden jäsenten kanssa, joten voit sanoa täällä mitä haluat, esimerkiksi tiedät, että mielestäni tekoälyllä on suuri potentiaali, kunhan sitä säännellään, joten voit esimerkiksi sano tämä ja sitten ihmiset vastaavat muille jäsenille tai ehkä saatat kuulla jotain fasilitaattorilta, joka voi myös liittyä ja kannustaa ihmisiä, se on fasilitaattori puhumassa ja tämä on keskustelu foorumilla okei, joten siirrymme vain seuraavaan vaiheeseen. Joka on kommentointivaihe. Joten kommentointivaiheessa meillä on mahdollisuus antaa sinulle mielipide aiheesta.
Joten sanotaan, uskomme, että hallitusten tulisi säännellä tekoälyä ottamalla huomioon oikeudet, vähemmistöt ja lapset, jotka olemme velkaa tuleville sukupolville paremmasta maailmasta. Kuten näet tästä, järjestelmä laskee, kuinka monta sanaa käytät, joten se kertoo sinulle, että se kannustaa sinua käyttämään enemmän sanoja mielipiteesi ilmaisemiseen. Mitä enemmän, sen parempi järjestelmälle, mutta myös yhteisöllesi. Joten lisätään lisää sanoja. Meidän olisi erityisesti pyrittävä tekoälyjärjestelmiin, joissa ei ole oikeudenmukaisuutta ja tasapuolisuutta edistäviä vinoumia. Vaarana on, että näiden järjestelmien laatu paranee. Joten kuten näette täällä taas, kun saavutan 50 sanaa, väri muuttuu vihreäksi, mikä tarkoittaa, että olen nyt vihreällä vyöhykkeellä, olen selittänyt kantani riittävästi. Ja kyllä, jos olet tyytyväinen antamaasi, voit tietysti muokata sitä, mutta kun olet tyytyväinen, sitoudut siihen ja lähetät sen. Ja järjestelmä vastaa, kiitos, kommenttisi on rekisteröity, odota, kunnes keräämme ja käsittelemme kaikkien muiden kommentit. Joten tuon vaiheen aikana, ja tässä tapauksessa tämä on asynkroninen vaihe, kestää useita tunteja, jotta kaikki voivat tulla sisään ja ulos ja antaa kommenttinsa. Järjestelmä kerää kaikkien kommentit ja ymmärtää ne. Siirrämme sen seuraavaan vaiheeseen, jotta nopeutamme asioita hieman. Joten seuraavassa vaiheessa, jota kutsutaan keskusteluvaiheeksi 1, järjestelmä ottaa kaikkien kommentit. Tässä tapauksessa se on kerännyt 41 kommenttia ja antaa sinulle ohjeet siitä, miten kaikki tapahtuu. Joten se kertoo sinulle, että se tulee olemaan 12 paria kommentteja ja sinun on valittava näistä pareista se, josta pidät eniten, joten sinun on luettava nämä parit ja voit valita ei mitään, jos et ole samaa mieltä minkään kanssa, joten tehdään niin. Sano, että menen sen kanssa ja sitten luen tämän ja käyn vain läpi kaikki ne kommenttiparit, jotka tiivistävät muiden yhteisön jäsenten mielipiteitä. Ja näin tapahtuu kaikille tuon vaiheen aikana. Joten se on yhdistelmä erilaisia mielipiteitä, joita ryhmässä on ilmaistu. Joten se on tapa todella käydä tätä keskustelua muiden kanssa, koska ymmärrät, mitä muut ihmiset sanovat, ja sinulla on mahdollisuus valita, oletko samaa vai eri mieltä mielipiteiden välillä. Jos et ole samaa mieltä minkään mielipiteen kanssa, voit silti painaa ei mitään. Ja kun nuo parit, nyt olemme viimeisessä parissa, kuten näette täällä, ja olette lopettaneet kaikkien parien kanssa, sitten olette ilmaisseet valintanne ensimmäisen kierroksen harkintakierrokselle. Ja järjestelmä voi siirtyä seuraavaan vaiheeseen, neuvotteluvaiheeseen 2. Tässä vaiheessa, kuten näette, sinulla on vähemmän pareja. Ja syy tähän on se, että edellisen vaiheen kommenttien äänet ovat tunnistaneet luettelon harvemmista pareista, joista sinun on päätettävä. Tässä neuvotteluvaiheessa säilytämme vähemmistön näkemykset, joten vähemmistön näkemyksiä ei suljeta pois, mikä tarkoittaa, että kansan äänet eivät ole vain kansan äänet, vaan myös kansanäänestykset ja kommentit, jotka saivat vähemmän ääniä.
Tämä on tärkeää näkemysten moninaisuuden säilyttämiseksi yhteisössä, kuten ymmärrätte. Joten okei, taas valitsen noista pareista kommentit, joista olen eniten samaa mieltä, ja se käy läpi prosessin, kuten näette täältä. Parien valitseminen ja tietysti valinta, josta en ole samaa mieltä, on edelleen käytettävissä, ja kun teen sen, olen valmis harkintakierroksella. Kaksi ja odottaa kommentointia, sijoitusta. Joten tässä vaiheessa, kommenttien sijoitus, saan luettelon kommenteista, jotka yhteisöni on äänestänyt, okei, ja minua pyydetään luokittelemaan ne, jotta voin painaa näitä painikkeita ja sijoittaa joitain kommentteja ylöspäin. Joitain kommentteja alas ja niin edelleen ja laittaa. Ne haluamassani järjestyksessä. Kun olen luokitellut nämä kommentit, voin painaa lähetä ja valintani on rekisteröity. Sen jälkeen voimme siirtyä äänestykseen, jossa minun on valittava minulle äänestyksen aikana annetuista vaihtoehdoista. Sanotaan siis, että voin hyväksyä ehdotuksen ja painaa seuraavaksi, joten olen äänestänyt. Näen myös täällä, miten nämä kommentit sijoittuivat yhteisöltä, ja kun äänestys on päättynyt, voin saada tiedon tuloksista. Joten kiitos paljon tämän videon seuraamisesta ja odotamme innolla sinua Voxyberatin.